asioista voidaan puhua sillä avoimesti ja tota, niin, ehkä se olisi se semmoinen täydellinen kehityskeskustelu, mutta siis valitettavasti olen ollut aika usein just semmoisissa, että kerran vuodessa ja sitten tuntuu, että itse ei saa mitään siitä keskustelusta semmoista, niinkö, että voisi oikeasti jotenkin niinkö, tehdä jotain asioita paremmin tai kehittyä, että on ne ollut vielä aika semmoisia huonoja kokemuksia. Alkeellisia. Uskaltakaa enemmän. Uskaltakaa enemmän tehdä kaikkia. Mm. Miten tämä uskallus tässä työhyvinvointi- ja työkulttuurijutussa, jos miettii vaikka sitä, että on sitten siellä töissä joku asia vaivaa, niin pitää uskaltaa mennä sanoa sitten heti. Joo, silloin muistakin, kun me tehtiin se podcasti, tai itse asiassa haastattelu silloin aikoina, mä sanoin just siitä, että, ja tästä paljon puhutaan kehityskeskusteluista. Mun mielestä se kehityskeskustelu on muutenkin siis terminen jo semmoinen, että okei, saadaan sitä käyttää, mutta voi herra Jumala sen. Mun mielestä tärkeimpiä asioita siinä on, että ensinnäkin se sillä firmassa, työyhteisössä pitää olla luottamuksen ilmapiiri. Semmoinen luottamuksen ilmapiiri ja avoimuus, että sä voit jutella asioista heti, kun ne vaivaa, positiivista tai negatiivissa, eikä sille, että se kivi hiertää siellä kengässä, vaikka kuinka pitkään. Se on niin mun mielestä se asia yksi. Ja toinen asia on se, että nämä kaikki yksilöllisiä. Meille kerran vuodessa tapahtuva kehityskeskustelu ei sovi kaikille, kerran kuukaudessa ei kaikille. Sillä, että se pitäisi olla se, johtamisen pitää nykypäivänä olla niin modernia ihmisjohtamista. Silloin se meinaa, että se tavallaan se on todella hyvä, että pidetään keskusteluita, mitä ikinä nimeä sitä käytetään, mutta se voi olla, että vaikka tapahtuu, mennään ottaa oluet. Sovitaan tietty asia, mutta se tehdään jokaisen kanssa sille, että miten sille ihmiselle sopii parhaiten. Se voi se muuttua. Se voi olla alussa vaikka sillä, että käydään joka kuukausi. Mm. Sitten tuntuu siltä, että ei me tarvitse joka kuukausi käydä joka toinen kuukausi, mutta se pitää olla semmoinen, että niitä pitää olla sekä tämä yksi avoimuus semmoinen, että kaikista asioista, mitä poikkeavaa tulee, niin pitää pystyä heti juttelemaan. Ja toinen asia on nimenomaan tämä, että niitä pitää. Koska helposti niitä ei pidä, jos niitä kalentoreita tuommoisia asioita, mutta niitä pitää, mutta se on aina niin kuin tosi paljon kiinni, että mitä yhdessä sovitaan. Kyllä, jotenkin tuommoista niin kuin jatkuvaa sparrailua tai keskustelua, että sitä, että kerran vuodessa ja sitten katsotaan, että miten menee. Ihan käsittämätön ajatus. Mm. Mutta sekin mun mielestä siis, jos se taas, sanotaan vaikka, että olisi joku koodari, joka ei hirveästi tykkää kommunikoida ihmisten kanssa ja on tyytyväinen hommaansa, on hyvä, ei koe ollenkaan tarvetta niin kuin, muuten kuin vaikka just kerran kuussa tai jotain. Tai ehkä haluaisi, että se on niin, että käydään sähköpostitse tai jotain. Niin kuin, että onhan tietenkin mun mielestä ihan mahdollinen toi, niin kuin, että kerran vuodessa, jos se sit sopii siihen niin kuin tiettyyn. Se on sitä ihmistä kiinni, jos se on ihmisiä, mutta semmoinen kerran vuodessa firman politiikka, että kaikkien kanssa jutellaan ja sitten on vielä silleen, että tämä on kehityskeskustelu, ei palkkakeskustelu, tämä on just semmoista facepalmia taas, niin kuin oli oikeasti, että jo vähän nykypäivää sille, että kaikille mikä sopii hyvin ja jutellaan, mun mielestä niin kuin, miksi ei voisi jutella tämmöisessä kehityskeskustelua, palkkakeskustelua, mun mielestä sen keskustelua siitä, että miten sulla kuuluu, miten menee, onko kaikki hyvin, siihen kuuluu palkkaa, menee fiilikset, hyvinvointia ja tämmöistä, näin, eikä sille, että me bokstaan jotain oleellista asiata ulkopuolelta, että me nyt keskustellaan vaan tästä asiasta, mutta ei varmasti mennä tähän iso elefanttiin, mikä seisoo tuossa pöydällä meidän edessä. Kyllä. Yksi muuten, jos miettii jo omia kokemuksia kehityskeskusteluista, niin olin yhdessä firmassa töissä, niin siellä oli kerran vuodessa tämmöinen, ja en varmaan kertaakaan saanut siitä sellaista hyvää kokemusta. Ja meinaan sitä, että kun mä kysyin, tai niin kuin sanoin, että mä teen tälleen näitä duuneja, miten mä voin olla parempi, niin ei tiedä. Eli siis siellä on niinku periaatteessa, no tämä taas kuvastaa sitä, että kun jos ihmiset on joissain työtehtävissä hyviä, niin se luo sen tilanteen, että halutaan niinku esimieheksi. Sehän ei tarkoita sitä, että on hyvä niinku johtamaan. Ja sitten se saattaa päätyä siihen tilanteeseen, että ei niinku osaa tuommoisessa tilanteessa hoitaa sitä hommaa. Ei, niinku, ei ole sulle edes kattonut, miten tekee duunia. Tästä varmaan, niin. Päästäis uuteen aiheeseen. Siis yksi meikäisen tosi kuva lempiaihe tästä, että mitäs johtamista ei niinku käsiteltäisi palkitsemisena, koska yksi iso asia, miksi niinku työelämässä on paljon ongelmia, niin on nimenomaan tämä asia, koska meillä on ollut aina se kehityskaari, että aina miten sä pystyt etenemään uralla melkein kaikkialla, niin sä saat esimiesvastuuta, ja esimiesvastuuhan on vastuu ihmisistä, sun pitäisi olla niinku oikeasti hyvä siinä hommassa. Se, että sä oot hyvä tekemään pampuveneitä tai podcastia, ei meinaa, että sä oot hyvä johtamaan ihmisiä, jotka tekee podcastia. Aivan. Tää on niinku
valtava iso ero tässä asiassa, miten pitäisi tuota käsitellä. Jos sä oot hyvä tekee podcasteja, sä oot firmassa, niin sulla pitää olla se kehityskaarissa, ja sä et välttämättä halua olla, niin kuin, joko sä et halua, tai sä et ole hyvästi johtaa ihmisiä. Sekin pitää niin kuin, tunnistaa kummat puolet, halut, motivaatiot ja se osaaminen, mutta sulla pitää olla joku muu tapa kehittyä sitten, ja se kehityskaari pitää olla tietynlainen siinä, että pystyy tekemään, että se ei voi olla se esimiespolku missään nimessä. Kyllä. Mites Niina sun kokemukset liittyen noihin kehityskeskusteluihin, millaisista sä tykkäät ja millainen no siis, sulle sopii? Mähän tykkään just semmoisesta, että keskustellaan avoimesti ja sparraillaan ja mä siis tykkäisin jutella ihan niistä niinkö huonoistakin asioista koko ajan. Tai siis sillä tavalla, niinkö, että se on... no, siis, että... on sitten paljonkin. Koko ajan no. Jatkuvaa huonoa huonosta asioista keskustelua. Tarkoitin sitä, että, siis, että asioista voidaan puhua sillä avoimesti ja niin, ehkä se olisi semmoinen täydellinen kehityskeskustelu, mutta siis valitettavasti olen ollut aika usein just semmoisissa, että kerran vuodessa ja sitten tuntuu, että itse ei saa mitään siitä keskustelusta semmoista, niinkö, että voisi oikeasti jotenkin niinkö, tehdä jotain asioita paremmin tai kehittyä, että on ne ollut vielä aika semmoisia huonoja kokemuksia. Alkeellisia. Mutta sitten toisaalta täytyy sanoa, että mulla on ollut aika ihania esimiehiä. Toisaalta heidän kanssa sitten on pystynyt, niinkö, ei ole välttämättä tarvinnut odottaa sitä kehityskeskustelua, että voinut niinkö, sitten sopia jonkun, että hei, voidaanko jutella tästä tai soitellaan tästä aiheesta. Niin, että siinä mielessä ihan... Tässä on ehkä semmoinen asia vaan, että niinku työelämässä ylipäätään, jos ajatellaan kaikkea työaikaa ja tämmöisiä, niin meillä on tietyt... Niin kuin tavallaan tietynlaiset maneerit ja standardit ja käytännöt, on ne hyviä tai ei, ne on legacy-käytäntöjä. Aika moni niistä on semmoisia, että tehdään asioita vaan sen takia, kun ollaan aina tehty, eikä vaan pysähty niin kuin muuttamaan niitä. Joku sanotaan, että jos meillä on firmissa 1000 henkilöä tai 100 henkilöä tai jotain tämmöistä, niin jos sä muutat tuommoisen asian, niin jonkun pitää oikeasti nähdä vaivaa, että mun muuttaa tämä kulttuuri. Meidän kehityskeskustelukulttuuri ei ole enää tämmöinen, että tehdään inhimillisesti. Se vaatii oikeasti, siihen pitää jonkun niin kuin johdon pitää antaa tukea siihen, että pitää ajaa sitä muutosta. Ihan sama kuin olisi sitten kyse vaikka, että meitä poistetaan työajat tai muuta vastaavaa, tehdään joustoa lisää. Mm. Sitä, se ei ole silleen, että me sanotaan se. Että näin tehdään, koska se oikeasti vaatii tekoja. Ja se monesti vaatii sitä, että joutuu ajamaan sitä pitkään ja silleen, että se oikeasti menee, jotta se muuttuu. Kulttuurimuutoksen harvoin on semmoisia, että me sanotaan sille, että noin. Ja nyt muuttuu. Niin. Yleensä se mennään silleen, vaikka sanot, että ihmiset antaisi valtaa enemmän, niin jos sitä ei niin ajeta, niin, sitä, niin kuin, voidaan mennä silleen päiväajaksi just jonnekin niin kuin, miettiä asioita uudelta kannalta, mutta palataan takaisin siihen uomaan sen jälkeen, jos sitä niin oikeasti tsempata. Jos laitetaan kehityskeskustelut pakettiin sille, että työnantajan näkökulmasta minkälaiset asiat on tärkeitä niin kuin siihen liittyen. Sä mainitsit siitä yksilöllisyydestä, eli että tekee sillä tavalla, mikä on hyvä tai kiva sille työntekijälle. Mitäs muuta haluat sä jatkaa? Siis mikä olisi työnantajan kannalta hyvä? Niin, vähän niin kuin paketti, yhteenvetot niin. Kehityskeskusteluissa. Olisiko siinäkin vaan se, että työnantajakin voisi uskaltaa niin kuin, kehittää niitä kehityskeskusteluja? Niin kuin semmoista, niin kuin, että uskallusta tehdä asioita vähän eri tavalla kuin ennen? Joo. Siis mun mielestä siinä on oleellista se, nimenomaan se, jos ajatellaan, että se kulttuuri pitää ylipäätään olla, että sä voit jutella avoimesti kaikista muusta. Pidetään tätä niin kuin jo oletuksena, että tämmöinen se pitäisi olla. Sen sijaan, jos semmoinen on, niin mä uskon, että luontoisestikin ne kehityskeskustelut on enemmän avoimempia keskusteluja. Ne pitäisi olla avoimia. Kyllä. Kehityskeskustelu ei, on ehkä semmoinen, että kysytään, että, niin kuin, että miten hommat on mennyt, mitä haluat lisää, mitä tehdään toisella tavalla. Se on tavallaan niin kuin recap, vähän niin kuin mitä on tapahtunut edellisen jälkeen ja mennään eteenpäin. Ihan sama kuin mitä tahansa tämmöisiä palavereita pidetään, jos katsotaan eteenpäin. Niinpä. Ja useammin siis näitä keskusteluja. Useammin. Ja vaikka sitten, että mennään sitten jonnekin olueelle tai jotain. Että... Mikä sopii ikinäkään siihen. Sehän voi olla mikä tässä ihmisen niin, kanssa jo. Niin, just niin. Niina haluaa alueelle. Kyllä. Kyllä se mullekin kelpaa, me käytiin. Joo, joko totta, lähdetään. Joo, voisi melkein lähteä. Oliko sinne pakettia täällä? Siis sanotaan, että enemmän yksilöllisyyttä ajatellaan ihmisiä ja pidetään ne avoimena keskusteluna, eikä suljeta mitään pois. Mun mielestä se oleellisin asia, että kehityskeskustelusta tai mikä tahansa keskustelu käydään työnantajan ja työntekijän välillä, kun se on ihmisten välistä keskustelua, mun mielestä tämä ei pidä boksella, siitä ei pidä ottaa asioita pois, jätetään tietyt asiat käsittelemättä, koska se kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mun mielestä kaikki asiat pitäisi pystyä käymään siinä läpi. Silloin se on niinku oikeaa rehellistä vuorovaikutusta. Eikä se. Hyvin sanottu. Hyvin tiivistetty.